Believ on Kiinan suurin pysäköintilämmittimien tuotemerkki ja suurin pysäköintilämmittimien tehdas, joka pitää rehellisyyttä yrityksen elinehtona. Olemme erikoistuneet autolämmittimien tutkimukseen, kehittämiseen, tuotantoon ja myyntiin. Tehtaamme pinta-ala on 25 800 neliömetriä, ja siellä on ammattimaiset ja laajamittaiset tuotantolaitteet ja testauslaitteet sekä vakiomalliset matalalämpötilalaboratoriot, tasolaboratoriot ja muun tyyppiset laboratoriot. Yrityksellä on itsenäinen tutkimus- ja kehityslaitos. Ydinteknologiatiimillä on kansainvälisesti johtavat teknologiavarannot ja tuotekehitys- ja suunnitteluvalmiudet. Kansainvälisesti johtava tuotanto ja tekninen vahvuus. Kehitys, suunnittelu ja valmistusvalmiudet ovat kansainvälisen johtavan teknologian tason mukaisia. Yritys läpäisi ISO 9001:2000 laadunhallintajärjestelmän sertifioinnin vuonna 2000. Olemme saaneet myös EU, N ja monien muiden maiden laatusertifikaatin, ja nyt meillä on 10 kansainvälisesti patentoituja teknologioita ja 9 korkean teknologian tuotetta. Tuotteisiimme kuuluvat pysäköintilämmittimet, diesellämmittimet, LVI-lämmittimet, polttoainekeittimet, kuumavesilämmitin all-in-one, polttoainekeittimen lämmitin all-in-one ja monet muut korkealaatuiset tuotteet. Ne sopivat asuntovaunuihin, kuorma-autoihin, huvijahtiin, sähköautoihin ja niin edelleen. Tällä hetkellä tuotteitamme viedään yli 40 maahan ja alueelle ympäri maailmaa, ja olemme saaneet koko ajan hyviä kommentteja asiakkailtamme. Samaan aikaan tarjoamme myös korkealaatuisia OEM, ODM ja muita palveluja. Jos etsit pysäköintilämmittimien valmistajia, niin Believ on paras valintasi.